Tervehdys Kuopiosta. Olen Marja Äijö ja toimin Savonen ammattikorkeakoulussa gerontologian ja kuntoutuksen yliopettajana. Ja tänään toimin tässä esityksessä toisena esittelijänä, kun kuvaamme teille iäkkäiden henkilöiden toimintakyvyn arviointia kotikuntoutuksesta. Ja huomenta myös minun puolestani. Olen Kauppisen Tuula Jyväskylästä, fysioterapeutti. Tällä hetkellä työskentelen Keski-Suomen muistiyhdistyksessä hanketyöntekijänä. Ja aloitetaanpa sitten tämä meidän esitys. Marja, ole hyvä. Otetaanko se esittelydia sieltä vielä? Ja hypätäänpä vielä sitten seuraavaan sisältödiaan. Eli minä käyn ensin lyhyesti tässä läpi suositustyöskentelyn taustaa, jonka jälkeen Marja jo sitten esittelee varsinaisen suosituksen sisältöä. Käy ensin läpi nuo määritelmät, miten kotikuntoutukseen ohjaudutaan, sen kokonaisprosessia, ajankohtia sekä arvioinnissa suositeltavia mittareita. Ja seuraava dia. Tästä näette meidän suositustyön valmisteluryhmässä olleet henkilöt. Meitä tosiaan oli sieltä aika lailla ympäri Suomen ja monenlaista osaamista ja tietotaitoa siellä joukossa. Ja seuraava dia, kiitos. Eli suositustyön taustasta sen verran tuossa Liisa Penttinen esittelikin jo mainiosti, miten, millä tavalla tämä valmistelupolku sitten menee. Mutta tosiaan tässä suositustyöhön, tähän varsinaiseen suositustyöhön nimetty valmisteluryhmä aloitti tämän suositustyön tuolla keväällä 2020. Ja valmisteluryhmän tehtävänä oli tosiaan koota suositukseen tätä taustatietoa, valmistella sitten työpajaa ja koota niiden tuotokset sekä sitten kirjoittaa tietysti se suositus lopulliseen muotoon. Ja työtä me teimme tosiaan tässä kaikki henkilöt olimme pelkästään etäyhteyksin, että emme valitettavasti päässeet sitten kertaakaan ihan kasvokkain tapaamaan. Valmisteluryhmä sai tosiaan tukea aihealueen asiantuntijaryhmältä, eli tältä iäkkäiden toimintakykyasiantuntijaryhmältä. Toimijan toimitukselta ja tänne asiantuntijaryhmän kokouksiin me sitten tuotiin tämä suositus aina eri työvaiheessa tarkasteltavaksi ja kommentoitavaksi. Lisäksi lokakuussa silloin 2020 me järjestimme asiantuntijatyöpajan, johon osallistui noin 30 sote-alan asiantuntijaa monista organisaatioista ympäri Suomen. Ja tässä työpajoissa nimenomaan käytiin näitä mittareiden valintaa tähän suositukseen, eli tämmöistä vähän neuvoa antavia ajatuksia ja mielipiteitä sitten, mitä mittareita olisi hyvä valita. Ja sitten loppukesästä tosiaan 2022 me saatiin tämä suositustyö lähetettyä tuonne laajalle lausuntokierrokselle. Asiantuntijalausuntoja saimme 20 kappaletta eri sosiaali- ja terveysalan liitosta, järjestöistä, yhdistyksistä sekä julkisista sote-organisaatioista, oppilaitoksista ja myös vanhusasian valtuutetulta. Ja tuon lausuntokierroksen jälkeen muokattu suositus lähti sitten tuonne johtoryhmän hyväksyttäväksi ja saimme sen sitten lopulta valmiiksi tuolla syyskuussa 2022. Ja seuraava dia. No niin, eli kuten me kaikki hyvin tiedämme, että ikäihmiset hän käyttää paljon tai ovat paljon meidän erilaisten sosiaali- ja terveyspalvelujen parissa. Ja yleisesti syynä on tietenkin jokin toimintakyvyn osa-alueella tapahtunut muutos, joten tulee myös niitä tilanteita, jolloin sitten tätä toimintakyvyn arviointia myös paljon tulisi mitata. Et tilanteita on useita. No, iäkkään henkilö itsensä, mutta myöskin tietysti palvelujärjestelmän kannalta olisi tärkeää pystyä sitten tunnistamaan ja arvioimaan näitä muutokseen johtaneita syitä ja sen jälkeen puuttua sitten niihin. Toimijatyöryhmässä onkin nyt viime vuosina tehty
monia eri tilanteisiin soveltuvia, luotettavuutta ja yhdenmukaisuutta mahdollistavia suosituksia juuri iäkkäiden toimintakyvyn arviointiin. Eli tästä näette, siellä on tuo iäkkään väestön hyvinvointia edistävien palvelujen yhteydessä tapahtuva toimintakyvyn arviointi palvelutarpeen arvioinnin yhteyteen, kuntoutuksen käynnistäjänä lyhytaikaisen sairaalahoitoon liittyen sekä sitten nyt tämä meidän esittelyssä oleva kotikuntoutukseen liittyvä toimintakyvyn arviointi, josta annankin Marja sinulle nyt sitten areenan kertoa siitä tarkemmin. Ole hyvä. Kiitos Tuula. Jatketaan sitten eteenpäin tätä esitystä. Eli meidän työryhmä ensimmäisenä oikeastaan törmäsi tilanteeseen, että valtakunnassa Suomessa ei ollut tätä kotikuntoutuksen määritelmää tehty sillä tavalla, että meillä olisi yhtenäisesti ymmärretty kotikuntoutuksen määritelmä. Ja niin me aloitettiin tämä työskentely määritelmätyöstä. Ja tähän suositukseen on pyritty nyt kuvaamaan teille kaikille käyttöön jollakin tavalla semmoinen kehikko, mitä kotikuntoutuksella tarkoitetaan yhtenäisesti Suomessa ja erityisesti tässä suosituksessa. Eli kuten kaikki tiedetään, niin kuntoutus on kuntoutujan tarpeisiin ja tavoitteisiin tähtäävää suunnitelmallisen prosessin omaavaa työskentelyä. Ja siinä tavoitellaan mahdollisimman hyvää kuntoutujan toimintakyvyn, työkyvyn ylläpitämistä siten, että ammattilainen on siinä työskentelyssä ja toiminnassa tukena. Ja tähän kuntoutukseen aina kuuluu myös sen kuntoutujan oman toimintaympäristön kehittäminen tai tarkastelu. Ja myös siihen kuuluu mukaan kuntoutujan lähipiiriin kuuluvat henkilöt ja ihmiset. Erityisesti iäkkäiden ihmisten kohdalla on äärimmäisen tärkeää ne läheiset ja omaiset huomioida. Ja kuntoutus on osa tätä meidän hyvinvointi- ja palvelujärjestelmää ja erityisesti iäkkäiden ihmisten kohdalla niin erittäin tärkeä osa toimintakyvyn ylläpitämisen näkökulmasta tarkasteltuna. No, kotikuntoutuksen määritelmästä, niin tässä suosituksessa on nyt nostettu esille ensinnäkin tämän prosessin näkökulmasta, että tämä on kuntoutuksen se on suunnitelmallinen prosessi ja se tähtää aina asiakkaan asettamiin omiin yksilöllisiin tavoitteisiin ja tarpeisiin. Eli asiakas määrittelee ammattilaisen tuella itselleen kotikuntoutuksen tavoitteen. Ja sitten kohti tätä tavoitetta niin lähdetään etenemään yhdessä siten, että tavoitteen mukaisesti määritellään tai tarkastellaan, minkälaiset ammattilaiset on tarkoituksenmukaisesti tässä yksilöllisessä kuntoutusprosessissa mukana ja tukemassa iäkästä ihmistä siinä, että hän voi ne omat yksilölliset tavoitteet saavuttaa. Ja ehdottoman tärkeää on tietenkin huomioida iäkkään ihmisen se oma kotiympäristö, kun suunnitellaan sitä kotikuntoutusta. No, sitten nämä kotikuntoutuksen yksilölliset tavoitteet voi kohdentua toimintakyvyn eri ulottuvuuksille, niin fyysiselle, psyykkiselle tai sosiaaliselle. Nämä huomioidaan tässä prosessissa. Äärittäin tärkeää on motivoida asiakasta fyysiseen aktiivisuuteen, omien tavoitteiden saavuttamiseen. Tässä on tärkeää ammattilaisilla niin kuin neuvoa, ohjata, tukea ja kannustaa. Äärimmäisen tärkeää erityisesti iäkkäiden ihmisten kohdalla on lisätä asiakkaan tätä itsenäistä kotona pärjäämistä ja toimimista päivittäisten toimintojen näkökulmasta. Ja myös, että sitten tämä kotikuntoutus mahdollistaisi asiakkaan osallistumisen hänelle merkityksellisiin toimiin. Kotikuntoutuksen kesto määräytyy aina yksilöllisesti kuntoutujan omista tarpeista huomioiden ja niiden mukaisesti. Ja
aina tehdään yksilöllinen harjoitteluohjelma, kotikuntoutusohjelma, jossa myös sitten voidaan huomioida iäkkään ihmisen omat toiveet liittyen esimerkiksi hänen muihin vapaa-ajan toimintoihin ja harrastuksiin liittyen. Ja tuon määrittelyn pohjalta me edettiin meidän prosessissa sitten tarkastelemaan, että minkälaisia erilaisia polkuja pitkin iäkkäät ihmiset ohjautuvat kotikuntoutukseen. Eli nämä polut voi olla hyvin erilaisia. Asiakas, iäkäs ihminen voi itse ottaa yhteyttä tai hänen läheiset voi ottaa yhteyttä esimerkiksi lääkäriin ja sitä kautta tämä kotikuntoutusprosessi voi alkaa. Iäkäs ihminen voi itse ottaa yhteyttä esimerkiksi yksityisen palvelun tarjoajaan ja sitä kautta sitten kotikuntoutus voi alkaa. No, hyvin usein iäkkäät ihmiset on sosiaali- ja terveysalan ammattilaisten niin kuin jonkinlaisessa kontaktipinnassa ja myös täältä kautta sitten voi tuo kotikuntoutusprosessi alkaa. Tilanne voi olla myös se, että lähdetään arvioimaan iäkkään ihmisen sitä palvelutarpeen tilannetta ja tässä kohdassa sitten tullaan siihen tulokseen, että ehdottoman tärkeää olisikin ensimmäisenä tehdä tällainen kotikuntoutusinterventio ja sen perusteella sitten tarkastella sitä palvelun tarvetta. Ja kuten jo tuossa aikaisemmin Tuula nosti esille, niin meillä on hirveän hyvä jo suositus liittyen tuohon sairaalahoitoon liittyvän toimintakyvyn arviointiin ja ehdottoman tärkeää on, että myös sairaalasta kotiutumisen jälkeen kotikuntoutus tulisi huomioida ja käyttää se mahdollisuus asiakkaan kuntoutuksen näkökulmasta parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitten me tullaankin tähän kotikuntoutusprosessin toteuttamiseen ja siinä toimintakyvyn arviointi. Tässä meillä reunassa näkyy meidän prosessi. Kotikuntoutus alkaa ja aloittamisen yhteydessähän on äärimmäisen tärkeää laaja-alaisesti arvioida sitä toimintakykyä. Eli kaikilta toimintakyvyn ulottuvuuksilta. Ja erityisesti nyt kun toimitaan siellä iäkkään ihmisen kotiympäristössä, niin myös sitä kotiympäristön turvallisuutta ja esteettömyyttä on tärkeää huomioida. Ja myös samassa tilanteessa huomioida myös, että onko ehkä apuvälineiden niin kuin päivitykselle tai uusille apuvälineille tarve. Tämä on aina se lähtökohta sen kotikuntoutuksen alkamiselle, joka myös sitten toisaalta mahdollistaa sen turvallisen ja hyvän kotikuntoutuksen toteuttamista. No sitten kun kotikuntoutuksessa on tehty tuota toimintakyvyn arviointia, niin me yhdessä autetaan asiakasta miettimään niitä tavoitteita sille omalle kuntoutumisjaksolleen, ja niiden tulisi olla tietenkin tämän SMART-ajattelun niin kuin mukaisia. Ne on yksilöllisiä, ne on määriteltyjä ja kirjattu ylös, ne on mitattavissa olevia, eli me jollakin toimintakykymittarilla pystytään arvioimaan ja mittaamaan. Ne on myös asiakkaan näkökulmasta saavutettavissa olevia, ei liian niin kuin korkealle asetettuja tavoitteita. Ne on merkityksellisiä iäkkäille ihmiselle itselleen ja sitten niille on aina luotu jonkinlainen aikataulutus, jonka puitteissa sitten se tavoite on saavutettava. No sitten sitä kotikuntoutusta toteutetaan, kun se menee hyvin, niin meillä on ollut hyvät keinot kotikuntoutuksen sisällössä. Ne on tukenut ja mahdollistanut harjoittelun ja sitten me ollaan tilanteessa, että me voidaan mukavasti seurata, kun kotikuntoutusjakso on päättynyt, niin seurata sitä asiakkaan tilannetta ja määrittää sitten myös, että miten sitä seurantaa jatkossa kotikuntoutusjakson jälkeen tehdään. Joissakin tilanteissa voi tulla vastaan, että me emme ehkä saavutakaan niitä tavoitteita, joita on asetettu sille kotikuntoutusjaksolle, jolloin meidän on äärimmäisen tärkeää tehdä tällaista ehkä nimikkeellä väliarviointia. Miksi ei olla tavoitteita saavutettu?
siellä voi olla esimerkiksi vaikka sairastuminen, jolloin tietenkin ei voida harjoitella, niin tehdään uudelleen arviointia, määritetään uudelleen niitä tavoitteita ja sitä kautta sitten, kun kuntoutus on taas mahdollista jatkaa, niin jatketaan sen uuden suunnitelman mukaisesti. Eli siellä kotikuntoutuksen niin kuin lopussa on aina äärimmäisen tärkeää arvioida uudelleen sitä kuntoutusjaksoa, miten tavoitteet on saavutettu ja sitten miettiä aina, miten kuntoutusjakson jälkeen tehdään sitä seurantaa. Ja tässäpä vielä näkyykin nämä kotikuntoutukseen liittyvät arvioinnin kohdat, joissa meidän tulisi sitä toimintakykyä arvioida. Aina kotikuntoutusjakson alussa tehdään alkuarviointi. Jos kotikuntoutusjakso on pidempi, niin on tarkoituksenmukaista myös tehdä väliarviointia, joka antaa meille silloin palautetta siitä, että olemmeko me tehneet oikeanlaisia sisällöllisiä valintoja meidän kotikuntoutukseen, jotta meidän kuntoutustavoitteet pystytään saavuttamaan. Ja aina kotikuntoutuksen lopussa on tärkeää niillä samoilla toimintakykymittareilla arvioida sitä toimintakykyä ja niiden tavoitteiden saavuttamista. Ja tässäpä te näettekin sitten meidän suosituksessa suositeltavia toimintakyvyn arvioinnin mittareina. Ja kuten tästä ylhäältä huomaatte, niin me olemme suositelleet tässä suosituksessa toimintakykyä arvioitavaksi kaikilta toimintakyvyn ulottuvuuksilta, niin fyysiseltä, psyykkiseltä, sosiaaliselta kuin kognitiiviselta ulottuvuudelta ja myös nuo päivittäiset perustoiminnot huomioiden. Mutta tämän lisäksi niin on otettu huomioon tuo kaatumisvaaran arviointi, ravitsemustilan arviointi ja myös kuntoutujan tämmöinen itsearviointi. Ja olemme asettaneet nämä toimintakyvyn arvioinnin mittarit tähän siihen järjestykseen, että ensimmäisenä on laitettu tämä kognitiivisen toimintakyvyn arviointi, koska äärimmäisen tärkeää on, että iäkäs ihminen pystyy itse muistamaan ja toteuttamaan myös niinä ei-ohjattuina harjoittelupäivinä sitä kotikuntoutusprosessia. Eli kognitiivisen toimintakyvyn arviointi on asetettu tähän alkuun. Ja täältä huomaatte aina nämä mittarit, joita me olemme suositelleet. Täällä on esimerkiksi Mini-Mental State-testi ja MOKA-testi suositeltuna tämmöisinä yleisinä toimintakykymittareina. Ja jos asiakas on sellainen tilanne, että hän kuuluu RAI-arviointijärjestelmän piiriin, niin silloin tietenkin aina käytämme näitä RAI-arviointijärjestelmän osoittamia mittareita kunkin toimintakyvyn osa-alueen niin kuin arvioimiseksi. Eli mittarikohdassa on aina suositeltu noita yleisiä mittareita ja sitten myös mittareita tuolta RAI-arviointijärjestelmästä. Ja sitten tähän alapuolelle on kuvattu niin kuin tulosten tulkintakohtaa, eli vihreä aina kuvaa sitä, että tilanne on hyvä. Ei ole mitään erityishuomioita tullut esille tuossa toimintakyvyn arvioinnissa. Ja sitten toisaalta taas, jos siellä on herännyt huolta esimerkiksi sitä kognitiivisesta toimintakyvystä, niin silloinhan me ohjataan asiakas lisäselvittelyihin asianmukaisesti. Ja sitten fyysisen toimintakyvyn puolelta, niin siellä on suositeltu lyhyttä fyysisen suorituskyvyn mittausjärjestelmää sekä käden puristusvoimaa ja RAI-arviointijärjestelmästä tiettyjä kysymyksiä, joita tulisi sitten tässä kohdassa toteuttaa ja käydä läpi. Ja vastaavasti sitten kaikista näistä toimintakyvyn niin kuin eri ulottuvuuksista niin on omat mittarisuositukset ja myös sieltä RAI-arviointijärjestelmästä joko mittarit tai kysymykset suositeltu. Eli kun me arvioidaan kotikuntoutuksessa iäkkään ihmisen toimintakykyä, niin alkuarvioinnissa kaikki nämä toimintakyvyn eri ulottuvuudet ja nämä mittarit, mitä tässä on suositeltu, niin olisi
syytä käydä siinä alkuarvioinnissa lävite asiakkaan kanssa, ja nämä antaisi silloin erittäin hyvän pohjan siihen, kun lähdetään miettimään sitä kotikuntoutuksen varsinaista sisältöä. Ja myös sitten siellä toimintakyvyn arvioinnin lopussa, kun se interventio on päättynyt, niin käytettäisiin näitä samoja toimintakyvyn arvioinnin mittareita, joita on siinä alkumittauksessa käytetty. Näin meillä olisi vertailukelpoista tietoa, miten se kotikuntoutusjakso on sitten edennyt asiakkaan kohdalla. Ja kuten tuossa Tuula jo johdattikin tähän meidän iäkkäiden tavallaan toimintakyvyn arvioinnin suositusperheeseen, niin meillä on nyt julkaistu jo niin kuin 4 suositusta, joissa kuvataan äärimmäisen hyvin, miten toimintakykyä tulisi arvioida, kun me toimitaan ja työskennellään siellä iäkkäiden ihmisten parissa. Ja nyt meillä on vielä ilo sitten tulevaisuudessa saada yksi suositus lisää, joka on tulossa kuntoutumista edistävään hoitotyöhön, jolloin sitten aika kivasti on koko tämä niin kuin iäkkään ihmisen niin kuin eri näkökulmista tarkasteltuna toimintakyvyn arviointi näissä suosituksissa niin kuin otettu haltuun. Kiitoksia minun puolesta tästä esityksestä. Tässä vielä minun yhteystiedot. Ja vielä tuolta Tuulan yhteystiedot. Ja kiitos myös minun puolestani.